Eli otetaan vielä yksi lasku näistä tasapainotehtävistä. Ja tässä on tämmöinen tapaus, että fosforipentakloriidi hajoaa ja muodostuu fosforitrikloriidia ja kloorikaasua. Ja huomata, että kaikki aineet on kaasumaisessa olomuodossa. Ja tämä, että kaikki on kaasumaisessa olomuodossa, on oleellinen tieto. Tai oikeastaan oleellinen tieto on se, että kaikki on samassa olomuodossa. Ja tällöin, kun kaikki on samassa olomuodossa, niin puhutaan homogeenisesta tasapainosta. Tähän mennessä kaikissa reaktioyhtälöissä, mitä me on tasapaino-osuudessa käsitelty, niin kaikki aineet on ollut samassa olomuodossa. Ja kaikki aineet on itse asiassa ollut kaasumaisessa olomuodossa. Ja tässä on tosiaan, kun kaikki on samassa olomuodossa, niin on kyseessä homogeeninen tasapaino. Jos joku aineista on eri olomuodossa, eli jos on vaikka reaktiossa on kahta eri olomuotoa, silloin puhutaan heterogeenisestä tasapainosta. Ja tähän heterogeenisen tasapainoon palataan tuonempana. Mutta keskitytään nyt tähän reaktioon, jossa on siis homogeeninen tasapainotila asettumassa, mutta alussa meillä on ainoastaan tätä lähtöainetta, eli fosforipentakloriidia. Ja sitä on 3 mol litran astiassa, eli sen konsentraatio on 3 mol per litra. Ja sitten pikkuhiljaa tämä fosforipentakloriidi alkaa hajota ja muodostaa tuotteita. Mutta huomataan, että alussa tosiaan näiden tuotteiden konsentraatiot on 0. Ja mitä muuta me tiedetään? Me tiedetään, että tämän reaktion tasapainovakion arvo on 1,80. Ja sitten mä oon kirjoittanut tänne alle tämän tasapainovakion lausekkeen, kuinka se kirjoitetaan. Se kirjoitetaan tietenkin tuotteiden konsentraatiot kerrottuna ja jaettuna se tällä lähtöaineiden konsentraatiolla. Ja kun kaikkien stoikiometriset kertoimet on ykkösiä, niin nämä nyt on korotettu vain ensimmäisen potenssi. Mutta sitten jatketaan tätä taulukon täyttämistä. Nyt siis fosforipentakloridi lähtee hajoamaan. Sen stoikiometrinen kerroin on 1, eli se hajoaa x verran. Ja sitten, koska näiden tuotteiden stoikiometriset kertoimet on myös ykkösiä, niin niitä muodostuu x verran. Noin. No nyt me tiedetään tämä muutos, joten sijoitetaan se tänne tasapainovakio-lausekkeeseen. Ja tänne yläkertaan saadaan x kertaa x, eli laitas tuohon x toiseen, ja alakertaan tulee tuo fosforipentakloridin tasapainokonsentraatio, eli 3,00 miinus x. Ja tästä tulokseksi pitää tulla tuo 1,80. Noin. No, sitten jos tuo kirjoitetaan vähän siistimpään muotoon, niin saadaan lauseke x toiseen plus 1,80x miinus 5,40 on 0. Ja tästä nyt huomataan, että tässä on selvästi toisen asteen yhtälö. Ja toisen asteen yhtälö, että sieltä voidaan x ratkaista, niin tähän tarvitaan toisen asteen yhtälön ratkaisukaavaa. Ja tämän toisen asteen yhtälön ratkaisukaavan mä oon esittänyt täällä alla. Ja tämähän on matematiikasta tuttu varmasti kaikille. Eli toisen asteen yhtälön ratkaisukaava, jos yhtälö on tätä muotoa, eli ax toiseen plus bx plus c on 0, niin kuin meillä nyt tämä yhtälö täällä on tätä muotoa, niin silloin x voidaan ratkaista tähän kirjoitetulla kaavalla, eli x on miinus b plus miinus 4 juuri b toiseen miinus 4ac jaettuna 2a. Ja mikä tässä toisen asteen yhtälössä on huomioitavaa kemian kannalta ja ihan matematiikan kannaltakin, niin täältä neliöjuuren sisältä me saadaan 2 eri tulosta. Eli
koska me saadaan neliöjuuren sisältä kaksi eri tulosta, niin me saadaan myös kaksi eri x-arvoa näistä ratkaistua. Ja nyt jos tuohon sijoitetaan tuohon tähän kaavaan tämä kaava, niin sieltä x-arvoiksi saadaan kaksi eri x-arvoa. X1 tulee olemaan 1,59 muolia per litra ja x toiseen tulee olemaan miinus 3,39 muolia per litra. Ja tosiaan tämmöisen toisen asteen yhtälön ratkaisukaavan käyttö on kemiassa, varsinkin tällä lukion viidennä kurssilla, melko yleistä. Ja kun täältä saadaan nämä kaksi x-arvoa, niin näistä aina toinen pitää sulkea pois. Ja, mutta se toisen sulkeminen pois on yleensä hyvin yksinkertaista. Tässä tapauksessa me suljetaan tietenkin x toinen pois, koska konsentraatio ei voi olla negatiivinen. Aina se tulos ei välttämättä ole negatiivinen, mutta se on jollain muulla tavalla mahdoton. Se on joko liian suuri tai liian pieni tai jotain vastaavaa. Eli x:n arvoksi tässä tehtävässä saadaan 1,59. Ja nyt jos palataan tänne taulukkoon ja täytetään, niin tännehän saadaan tasapainoarvoksi 1,59 ja 1,59. Ja fosforipentakloridin konsentraatioksi saadaan 3,00 miinus 1,59 eli 1,41.